Niin seuraava esitelmöitsijä on Kalle Holmberg. Kalle Holmberg on tietysti niitä suomalaisia, jotka eivät kaipaa mitään esittelyä, mutta sanon kuitenkin, että hän on tietysti merkittävä teatterin ohjaaja, operan ohjaaja, tehnyt myös TV-elokuvia, näytellyt, ja Dostojevski on ollut hänelle hyvin tärkeä kirjailija jo monta vuotta. Ja hän on muun muassa ohjannut Riivaajat Bielsyn Helsingin kaupungin teatterissa. Esitelmän nimi on Dostojevski tilallisena kokemuksena. Hyvää iltaa. Joo, mun puheenvuoroni on täysin epäluotettava. Monestakin syystä. Koska teatteri, jota nyt pääasiassa edustan, niin on tuuleen kirjoitettu ja siitä jää mitään jälkeen. Elokuvasta jää, niin kuin katsoimme näytti. Kirjasta jää myöskin. Dostojevskin kirjoja voi lukea, kun on sisua ja kuntoa. Ne pitää putinsa. Mutta teatterista me ei oikeastaan tiedetä mitään. Sen jälkeen, kun se on esitetty, niin se on kuollut pois. Siitä jää tietysti jonkinlaisia merkkejä jostakin. En puhunut arvosteluista. Jotakin, joku voi ottaa kuvia ja jotakin rekvisiittoja voi jostakin jäädä. Ja jotain taltiointia, mutta ne eivät ole totta. Ne on jotain heijasteita. Eli siinä mielessä tämä puheenvuoroni kirja on, elokuva on, teatteri ei ole. Perustuu nyt eräänlaiseen uudelleen luomiseen, jos voisi sanoa. Teatterinhan voi aina aloittaa uudestaan. Kirjaa ei voi. Tietysti voi kirjoittaa erilaisia versioita. Se rikos on kerralla tehty. Mutta teatterissa on siis se, kun siitä ei mitään jää, niin sitten voitaisiin tehdä sitä uudelleen. Taikka koko elämässä loppuun asti. Niin tässä näin mä yritän luoda nyt muistoistani eräänlaisen impressio, jos niin voidaan sanoa, siitä, mitä tapahtui 32 vuotta sitten. Nimittäin tuossa aika lähellä, varmaan 200-300 metrin päässä, Ateneum-niminen rakennus oli saneerauksessa, joka tarkoitti sitä, että se oli suljettu. Ja me saimme sen teatterin käyttöön vuodeksi. Joka käytännössä tarkoittaa, että me työskenneltiin siellä oman aikataulumme mukaan runsaat puoli vuotta. Ja se on aika jännä. Theodor Höyer piirsi sen ja se rakennettiin muistaakseni vuonna 1887. 7 vuotta Dostojevskin kuoleman jälkeen. No sillä ei ole muuta merkitystä, mutta että jos jotenkin haluaa jotakin ilmapiiriä ja panna mielikuvituksen käyttöön, niin saattaa olla, että siinä on pisara Pietaria. Ja vielä se 30 vuotta sitten tuossa torin ympärilläkin saattoi haistaa jotain Heinätorin, joka on Dostojevskin yksi tärkeä mesta. Se oli neuvostoaikana Potsdam Miira. Ja kun me tehtiin tai saimme tämän Ateneumin, niin silloin oli vielä Neuvostoliitto. Mutta sillä nyt ei ole tekemistä muun kanssa kuin sen, että miksi me mentiin ja haluttiin Ateneumia. No se on henkilökohtainen asia lyhyesti tämä näin, että olin 43-vuotias ja ajattelin, että teatterissa täytyisi yrittää löytää jotain muutakin vaihtoehtoa kuin se, mitä ympärillä oli, eli repertuaria ja näin edelleen. Ja sitä oli edeltänyt siis mun tuommoinen haluni mennä erilaisiin tiloihin,
joista yksi oli Suvilahden Voimala vähän aikaisemmin, just pari vuotta aikaisemmin, jossa tehtiin kiven kullerua. Ja sitä aikaisemmin, 10 vuotta sitten, oli tuota Väestösuojat, joissa ensimmäisen kerran näyteltiin, ja silloin oli teemana Schillerin rosvot. No, tämä on vaan siis niin kuin se resonanssipohja, että kun Dostojevski alkoi yhtäkkiä niin kuin uina liiveihin, tai mennä ihon alle, tai miten se nyt halutaan sanoa, niin itse koin olevani 43-vuotias. Ja Dostojevski on kirjoittanut Kellariloukon 43-vuotias. En halua verrata tätä mitenkään, mutta teatteri-ihmisenä minua rupesi kiinnostamaan Kellariloukko sen takia, koska se on suorin puheenvuoro, minkä Dostojevski on heittänyt siis kehiin. Hän ei naamioidu siinä, vaan hän kertoo oman kokemuksensa. Ja tämä oli jotenkin niin kuin itselläni tämmöinen kuva, että jospa me näyttelijät voisimme myöskin mennä siis niin, kuin niin pitkälle siis omiin nahkoihimme kuin mahdollista. Ja se näyttelijäryhmä, joka mulla oli käytettävissä, oli keskimäärin saman ikäinen kuin minä. Meitä oli heitä oli viisi näyttelijää, oli ohjaaja, siis minä, oli dramaturgia hänen oppilaansa ja sitten lavastaja ja hänen assistenttinsa. Me saatiin Ateneumin alakerros, kun mennään sisään Ateneumiin, niin siitä oikealle. Kaikki se, mikä siellä on nykyisin kahvilana ja kirjakauppana ja mitä kaikkea siellä onkaan, niin se oli silloin siis keramiikkaluokkina, jotka siis putsattiin ja laitettiin. Siellä oli ollut aikaisemmin siis ne oli aika ruttuisessa ja mielenkiintoisessa vaiheessa, siis niin kuin lavastuksena siellä ei oikeastaan tarvinnut tehdä, koska siinä oli se elämän kulumus, oli jo siis niissä prosesseissa, joita taideopiskelijat olivat siellä tehneet. Me saatiin useampia huoneita, me saatiin käytäviä, me saatiin myöskin siis niin kuin se oikealla oleva portaikko kokonaan käyttöön, mikä johtaa toiseen kerrokseen ja näin edelleen. Huoneita oli 20. Me vietettiin siellä 5 vuotta lukemalla Dostojevskin romaaneja. Se alkoi tästä Kellariluokun ihmisen monologista, mutta sitten me luettiin sitä kautta sitten, ei nyt koko tuotantoa, mutta ehkä tämä tärkein tuotanto, Rikoksen ja rangaistuksen ja Idiootin ja Karamazovin osalta. Ja se tarkoitti siis sitä, että meillä oli oma aika. Me oltiin sovittu, että saimme olla siellä yöllä tai päivällä ja lukea ja kokeilla. Se on yksi elämäni teatterin parhaita aikoja sen takia, että siinä oli niin kuin itse tehty todellisuus, jos nyt voi hienosti sanoa. Eli siis niin kuin jollain tavalla itse määritelty aika. Spatiaalisuus, jossa tila ja aika niin kuin ottaa kantaa toisistaan tai risteytyy. Ja se alkoi Kellariloukon ihmisen tarina. Siis me työskentelimme 4-5 kuukautta suurin piirtein. Se oli vielä suuren paaston aikaa, jos täällä ortodoksia ne ymmärtävät, mistä on kysymys. Ennen pääsiäistä 6-7 viikkoa oli siis niinku se niinku kiinteen aika, jona aikana valmistettiin myöskin siis esityksiä. Tehtiin tutkimuksia ja esityksiä, jotka sitten julkistettiin myöhemmin huhti-toukokuun vaihteessa. Niitä ei ollut kovin paljon, koska ihmisiä ei mahtunut, koska esitykset oli siis sellaisia, että ihmiset tuli yhteen tilaan ja sitten seurasivat siinä olevaa prosessia, jonka jälkeen se siirryttiin seuraavaan tilaan. Ja sitten taas seuraavaan tilaan. Ja kun tiloja oli 20 ja ne oli eri kokoisia, niin jotkut oli pieniä. Että suurin piirtein se otos, mitä me yleisöllä saatiin sinne, oli 3-40. Ja esitykset oli sitten vähän niin kuin tavallisuudesta poikkeava. Nykyisin se ei enää ehkä ole, mutta silloin se oli. Ne alkoi 10 ja loppui siinä 2 paikkeilla. Et se oli siis niinku se prosessi, joka niissä huoneissa kulki sen yön aikana. Ja se oli aika jännä, koska se oli se talvi, kevät, valo lisääntyi koko ajan.
Ja sitten myöskin sen esityksen aikana oli aika pimeätä 10 aikaa, mutta 2 alkoi jo siis aamu, niin kuin sarastetaan. Ja tämä oli jotenkin se dramaturgia, joka kulki kellariloukusta idiootin viimeiseen kohtaukseen. Esitys alkaa repliikillä, muista vieläkin siis lauseella, en rupea sitten sanomaan, minä olen sairas ihminen. Minä olen paha ihminen. Minä olen epämiellyttävä ihminen. Kellariluoko ihminen alkaa puhumaan itsestään. Kuka minä olen? Kyselee itsestään. Niin kuin dialogisoi itsensä kanssa tätä asiaa. Dostojevskihan sanoo kellariluokossa, että mistä minä puhuisin, muusta kuin itsestäni. Siksipä puhukin itsestäni. Mutta kun hän puhuu itsestäni, niin hän jakaa itseä. Ja sitten yhtäkkiä tulee tämmöinen ajatus, jota me ei siellä toteutettu, mutta myöhemmin mulle tuli se, että se olisi pitänyt alkaakin ihan pimeässä. Että vaan pimeässä joku puhuu tätä. Mikä minä olen? Ja yhtäkkiä joku sytyttää lampun. Niin että se huomaa, että siellä on 30 ihmistä, tai te. Mitäs porukkaa täällä on? Mitäs te täällä teette? Oletteko te mun kavereita? Ymmärrättekö te, mitä mä puhun? Tuutteko te mukaan tähän? Eli tämä on niinku tavallaan tämä Dostojevski juttu, että kysyä itseltään, kuka minä olen, ja sitten kysyä sit niitä toisilta, että ketä te niinku olette. Oletteko puolesta vai vastaan? Ja semmoinen sisäinen dialogi, joka niissä monologeissa tapahtuu, ja sitten se, että kun se monologi siis niin kuin kulkee aikansa ja se yleisö paljastuu, niin hänhän ottaa tavallaan sen yleisön mukaan ja käy sen yleisön kimppuun, haastaa sen yleisön. Ja tällä tavalla niin kuin tämä esitys alkoi silloinkin tällaisesta prosessista, jossa siis kellariluokon ihminen sai käyntiin sen yleisönsä, jonka jälkeen ne menivät toiseen huoneeseen, tai mentiin ovien läpi toiseen huoneeseen, erilaiseen huoneeseen, jossa oli joku toinen prosessi. Tai joku tuli häiritsemään sitä, joku aukasi sen oven, kuka Fjodor Karamazov, joka niin pirun utelias. Onko täällä naisia? Ja sitten taas, kuka minä olen? Ja se lopulton asia, kun aukaisee suunsa, niin pitää puhua. Itsestään, muista ja kaikista muusta vastaavasta. Ja tämä oli sitten, että kellariloukosta hypättiin Fjodor Karamazovin monologiin. Ja siinä aikana nämä 5 näyttelijää pelasivat koko tätä juttua niin, että kun se, joka oli kellariloukon ihminen meni jäi kellariloukkoon ja tuli seuraavan kerran Ivan Karamazovina. Se, joka oli Fjodor Karamazov, hävisi hetken päästä ja tuli ikkunasta Dimitrinä. Eli nämä haasteet tapahtui siis sillä tavalla Aliosa, joka oli vastaan Ivanin kanssa. Tunnette Karamazovia sen verran, että miten tärkeät dialogit heillä oli. Muuttui yhtäkkiä siis hyvästä niin sanotusti pahaksi ja hänestä tuli Raskolnikov. Ja hän suoritti murhaa. Ja yksi paras murha, mitä olen voinut tehdä, noin fiktiivisen murhan, on siis Ateneumin käytävässä, koska se oli aika jännä, että yleisö tuli sitten monen huoneen jälkeen sinne oikealla olevaan käytävään, tai siis oikealla olevaan portaikkoon. Kun katsotte rautatietoria, niin keskimmäinen käytävä on siinä keskellä, ja, tai se sisäänkäynti, pääsisäänkäynti, ja oikealla on siis se toinen ovi, josta pääsee myöskin siihen portaikkoon. Ja kun yleensä tuli siihen portaikkoon, niin Raskolnikov oli menossa niitä portaita ylös sinne toiseen kerrokseen. Ja se tehtiin se kiskuri Eukon ja Raskolnikovin prosessi siellä ylhäällä niin, että me ei nähty sitä, kunnes sieltä alkoi tippua verta suoraan yleisön päälle. No, tämä on vähän dramaattista, mutta että se näytte. Vaan mitä se on, koska se oli mahdollisuus, vaan se on eri asia, kun ihmisten keskellä tulee verta oikeassa tilanteessa kuin jossain näyttämöllä tekoverta ja näyteltyä. Eli se on, niinku se on prosessi, joka siirtyy
siis siitä fiktiosta niin kuin faktiseen tai faktisen kautta toteuttaa sitä fiktiota. Ja tällä tavalla mulla ei aikaa kuvata, me mentiin läpi sitten sillä tavalla, että Ivan muuttuu matkan varrella Svidrigailuiksi ja vielä sitten ihan loppujen lopuksi Myskiniksi. Ja myöskin siis Dimitri Karamazov rikoksen ja rangaistuksen Porfiri Petrovitsiksi ja sitten Ragosiniksi. Koko tämä vajaa nelituntinen prosessi, mikä sitten tapahtui siis siellä, niin sitä voisi ehkä käyttää semmoista faktin kirjoittaa erittäin hyvin omissa tutkimuksissaan tätä polyfoniaa ja tätä koko rakennetta, mikä tapahtuu, tätä motoriikkaa ja siis niin kuin tilallista analyysiä siitä, että miten Dostojevski on erinomaisten siis niin kuin pyörven myrskyliikkeiden siis kuvaaja. Ja useinhan ne on hirveän pienissä tiloissa. Kun Raskolnikov on, niin sehän on melkein kuin ruumisarkku, jossa se asuu. Tai sitten mennään johonkin siis niin kuin porttikäytävään, joka on hirveän ahdas, jossa Rogozin on reagoimassa Myskiniin. Dostojevski on näissä tavattoman taitava, sen tilan ja ajan käyttämisessä ja just siinä, että hän ei kuvaa mitään turhaa ja tarpeetonta. Hienossa esitelmässä kaksi viikkoa sitten Martti Anhava hienosti kuvasi juuri sitä, että se on vähän ehkä monisanainen ja epätarkka näissä kielellisissä jutuissa. Ja näinhän se on, mutta se on vähän sillä tavalla niin, että Bakhtin on sanonut sen, että Dostojevskin romaanin sivu on niin kuin sanomalehden sivu. Siinä on pääkirjoitus ja siinä on pilakuva ja siinä on siis niin kuin artikkeli ja siinä on siis kaikki. Ja se on sillä tavalla tyylitön, mutta se on syvässä mielessä tavattoman tyyli. Tyyli on huono sana, mutta oikea ja todellinen, koska se on niin lähellä elämää. Eli Dostojevski osaa siis tämän asian oman elämänsä ja kokemuksensa ja lahjakkuutensa ja verotteensa kautta, että taidetta ja elämää tarvitaan semmoisenaan. Ne eivät voi kuvittaa toisiaan. Tai ne voi kuvittaa toisiaan, mutta sitten tulee Turgenevia. Tai ne voi opettaa, sitten tulee Tolstoita. Tai mitä tulee, se voi olla ihan hyvä, mutta se on Dostojevskilla, se on prosessia, jossa ja tämä on hirveän lähellä teatteria, teatterin olemusta, paitsi että se niin hyvin harvoin tapahtuu. Koska meilläkin on niinku jonkunlainen syntimme kuvata asioita, kuvata rooleja. Eli jos ajatellaan sitä kellariloukon ihmistä vielä kerran, että hän panee itsensä alttiiksi. Ja alkaa puhua, niin se on minä. Se on minä, joka puhuu. Sitten jos pannaan valot päälle ja yhtäkkiä te istutte siellä, niin kenelle hän puhuu? Sinulle. Hän rupeaa puhumaan sinulle sitä asiaa. Se prosessi on siinä. Sitten on kolmas henkilö. Se on rooli. Ja tämä on nyt se juttu just, että onko se kellariloukon rooli se näyttelijä vai näytteleeksi jotain roolia. Tämä tasapainokysymys. Siinä voidaan sanoa nyrkkisääntönä, että rooli ei saisi olla henkilöä isompi. Silloin tulee falskia tavaraa. Eli jos te menette teatteriin, niin usein ne näyttelee siellä sen roolin, miten me sitä kuvaamme. Toiset vähän modernimmin ja toiset vähän klassisemmin. Mutta se, joka osaa tasapainottaa tämän hän ja minä kohdan, niin se on Dostojevski on ehkä pisimmälle päässyt siinä. Mä väitän, että Dostojevski on maailman paras draamakirjailija, joka ei ole kirjoittanut yhtään draamaa. Mutta sen dramatiikan hän tajuaa. Ja sen hän opetteli elämässä. Ei ole aikaa mennä elämän kertaa, eikä pidäkään mennä, mutta että se löytyy jo kyllä ennen kellariloukkoa, mutta kellariloukossa hän tämän kokeili.
Ja hän ei erityisemmin naamioinut siinä itseään. Jos kellariloukkoa lukee, niin sitä voi lukea Dostojevskin kautta. Se on niin inhottava tyyppi monessa asiassa, mutta myöskin niin rohkea tyyppi monessa asiassa. Myöhemmin hän oppi naamioimaan. Eli kun me sen kellariloukosta lähdettiin ja lopetettiin sitten kello 10:50 tämä meidän teatteri, esityksemme, joka sai nimen Kepissä on kaksi päätä. Kepissä on kaksi päätä, eihän sitä tarvitse selostaa. Kepissä on kaksi päätä. Mutta se on myöskin luku Karamazovin loppuosaan oikeuskohtauksessa, yhden luvun nimike. Sieltä se löytyy. Niin se lähes 4 tunnin vaeltelu kellariloukosta Karamazovien, Raskolnikovien eri henkilöiden törmäilyjen, pyöräliikkeiden, kynnysten, käytävien, huoneiden, komeroiden kautta pääty ovelle, viimeiselle ovelle, joka sitten vihdoin saatiin auki. Jos haluatte, niin Dostojevski on kirjoittanut tämä hienosti idiot. Mä en osaa sitä kuvata, mutta ne on ihan idiotin viimeiset sivut, jossa siis Ragosin on käynyt poimimassa ihmisjoukosta Myskinin ja vie hänet murhapaikalle, missä hän on murhannut Natasha Filippovaa. Sitä ei Myskin tiedä, mutta sitten Ragosin osoittaa, että hän on tuolla. Verhon takana, silloin ruumis, Natasha Filippovaa. Ja nämä kaksi miestä, kilpakosijat, toistensa veljet, asettuvat niin kuin koko yöksi vahtiin siihen ruumiin ääreen. Tämä oli meidän viimeinen kohtaus ihan sen takia, että mä en tänä päivänäkään voi ajatella muuten kuin se, että siinä kohtauksessa Dostojevski on jotenkin tehnyt suuren huikaisevan kokemuksen ihmisestä ja läpivalaisuuden, syvävalaisuuden. Minkä takia se päättyy murhaan? Ja minkä takia siinä on 3 ihmistä, pyhä 3? Ja minkä takia siinä on ruumis? Ja minkä takia siinä on 2 miestä, jotka tavallaan yhtyvät niiden kokemus? Se se on järkyttävä, kun ovi saadaan auki, niin tajutaan, että hiljaisuus, ruumis, 2 miestä, joista murhaaja siis päästelee kummallisia ääniä. Hän on hirveässä kuumeessa. Se kuume on tullut, siis murha on tapahtunut noin vuorokausi sitten. Hän on hirveässä kuumeessa ja hän on pelännyt koko ajan sitä, että hänen paras ystävänsä, partnerinsa, saa kaatumatautikohtauksen. Ja jos se saa kaatumatautikohtauksen, niin se paljastuu, se salaisuus, että he saavat olla 300. Kokea 300 sen, mikä elämässä on kaikista syvintä, vaikeinta ja pyhintä. Ja kun ihmiset aukaisee sen oven, niin tämä kuumeinen murhaaja päästelee kummallisia ääniä. Ja Myskin ruhtinas yrittää, aina kun se ääni tulee, niin hivellä sen murhaajan niin kuin kasvoja. Eli niin suuri hellyys, kosketus. Mä en ole tämän kokemuksen jälkeen, joka silloin yli 30 vuotta vanha. Mä oon hirveän huono koskettelemaan ihmisiä ja
eli lähi-ihmisiä edes halamaan, se on toinen tarina. Mutta mä oon oppinut sen 32 vuoden aikana, että miten arvokasta se on. Ja siitä on jotenkin tullut niin kuin sitten, jos ei muuta, niin jonkun asteen tarve, refleksi. Että joskus mä oon, vaimoni vielä elin ja joskus on, että älä nyt käpälöi jokaista. Mä en tarkoita miestä eikä naista, mutta saatoin ruveta tekemään jotain tällaista. Tai sitten, että jos se oli lyhyempi, niin mä paijasin päästä. Mä ajattelin, että ei helvetti, ei kaikki varmaan tykkää siitä. Että se on tämmöinen näin. Mutta että se on jäänyt jotenkin tämän Myskinin ja Rogozinin niin kuin kosketuksesta. Dostojevski on tavattoman fyysinen kirjailija. Tavattoman motorinen kirjailija. Ja hirveän lähellä siis sitä ideaalia näyttelijän psyykkiä, eläytymistä asiaa. Et se on melkein kuin, että jos alkaa koittaa siis pinnan alta, että mitä tässä niin kuin tapahtuu, niin hän saa itsensä tästä aika nopeasti, siis johonkin. Sen takia useat ystävät, kun lukee noita kirjeitä ja niin kuin todistaa sanoo, että se on ihan mahdoton kaveri, kun ei tiedä, mitä sieltä on tulossa. Se on niin nopea! Siis se reaktio. Mutta se ei ole koskaan näytelty. Se on siis se on ilmaistu. Se on olemuksessa. Ja olemus on jotenkin semmoinen, että sitä olemusta voi motorisesti liikuttaa. Ja tämä musta niin kuin näkyy sen kirjoitustavassa, että se on niin, jos voi sanoa, holtitonta. Että tämmöinen sanonta on jäänyt niin kuin mieleen, että jos partituuri tekisi ja siihen panisi tempo, niin tuolla Dostojevskilla on yhtäkkiä, kuinka ollakaan. Siinä on hirveä resonanssi. Yhtäkkiä, kuinka ollakaan. Ja sitten kun se menee pyörrymyrskynä näin, niin siinä voi tapahtua mitä hyvänsä. Että kyllä Anava ihan oikeassa on, että toistoa tulee niin perkeleesti ja ihan kummallista pilvimuodostumaa taivaalle ja muuta. Mutta se johtuu ehkä juuri tästä yhtäkkiä, kuinka on. Paljonko mä olen? Eikö se ole 45? Paljon mä olen kehtänyt? Puoli tuntia. Okei, 15 tuntia. Okei. Se on hirveän jännä, kun tähän prosessiin kuului siis se Pietarissa juokseminen siis siihen aikaan 80-luvun alussa, joka oli vähän toisenlaista kuin nyt. Eli Dostojevski ei ollut sillä tavalla suosiossa, kyllä tiedettiin kaikki paikat, missä hän oli ja museo oli ja näin edelleen. Sinne ei viety ensimmäiseksi, piti saada vähän siis vinkkejä ja kavereita ja näin edelleen, mutta oli se hirveän hienoa. 83, kun me oltiin se suuren paaston aika siellä Ateneumissa, niin syksyllä alettiin käydä Pietarissa ja etsittiin kaikki nämä Mesanskajan paikat ja Sadoehdat ja Plotsaat, Miirat ja muut vastaavat. Siis se, missä fiktiot tapahtuivat Dostojevskin päässä, missä hän asui itse ja näin edelleen. Ja siinä oli niin kuin jännä se, että kun silloin neuvostoaika ei välittänyt mistään mitään, tai välitti jostain muusta, mutta ei Dostojevskista, niin sinne sai vapaasti mennä keskellä yötä esimerkiksi porttikoukkuihin. Ne oli auki. Että esimerkiksi kierrät sinne ylös, jossa sanoit, että tuolla se oli se Raskolnikovin paikka, tuohon se kirveensä kätki ja täältä se lähti sitten ja tonne ja näin edelleen. No, tämä on teatteri-ihmisille kyllä siis niin kuin, varsinkin kun ei ole minkäänlaista turismia. Niin se on semmoista aikaa, että se on ainutkertaista. Eli siis jollain tavalla niin kuin 100 vuotta hävisi. Mä en uskaltanut sinne enää mennä, koska siellä on jo satana hotellikin, jossa Karamazovin veli. Eli
toiset voi nauttia siitä, mutta että mä en eikä pysty ottaa sitä todellisuutta, mutta tämä just, että mitä Pietari antoi niin siis silloin, sinä kävi niin, että mä tuota ystävystyin silloisen Dostojevskin, nykyisenkin Dostojevskin museon intendentin kanssa, ja oli kirjeenvaihdossa hänellä. Mulla oli muutamia kysymyksiä, ja mä ihmettelin, kun se ei vastaa. Sittenhän mä unohdin sen ja hommat oli tehty ja vuosia oli mennyt ja sitten ei ollut enää Neuvostoliittoakaan. Ja sitten kun Venäjä tuli, niin ne kirjeet tuli mulle. Eli siinä oli niin pitkä viive. Siinä oli niin pitkä viive, mutta ehkä se luoja valtio ettei ruvettunut liikaa Dostojevskiläisyyttä siis ajamaan takaa, vaan Putin pärjäsi omilla pohjalla. Mutta sitten myöhemmin löytyi julkisempaan käyttöön nämä Dostojevskin evankeliumit, jotka hän sai silloin Siperian aikana niiltä kahdelta rouvalta. Ja se on kyllä hirveän mielenkiintoista luettavaa, kuka on niitä lukenut, että mitä hän on alviivannut sinne. Ja mihin asioihin on kiinnittää huomiota. Se on jännä, että se Johanneksen evankeliumi, se on alleviivattu eniten, se on 90 kohtaa. Ilmestyskirja on seuraava 30. Et näissä on sitten jostain syystä Matteus ja Luukas plus miinus 10 jotakin kohtaa kyllä, ja Markuksella on vain 2 kohtaa. Tämä ei tarkoita mitään arvottamista evankeliumien kohdalla. Mutta se, että se Johannes puhutteli sitä niin hirveän paljon, niin siellä on yksi asia kyllä, joka on hirveän kiinnostava, on se, että se kaikki, missä on epäilystä kysymys, niin ne se on tuurinut ja tehnyt reunamerkintöjä ja muuta. Siis tyypillisesti tämmöistä, että kun suuri paasto alkaa ja toinen sunnuntai on muistaakseni ortodoksinen sunnuntai, niin silloin Johanneksen evankeliumista teksti, jossa Filippus ja Natanael keskustelee. Siinä on vaan lyhyt, että toinen sanoo toiselle niin, että nyt Nasaretista on löytynyt semmoinen mies, että kannattaa tulla katsomaan. Ja toinen sanoo, että vai niin, että löytyykö Nasaretistakin jotain hyvää. Niin hän vastaa, että kannattaa käydä tulla katsomaan. Tätä se on alleviivannut, että löytyykö Nasaretista todella jotain hyvää. Sen jälkeen nyt, jos joku haluaa lähteä, minkä isä Heikkikin viime puheenvuorossaan käytti justiinsa tämä, että Dostojevskin koko evankeliumin sanoma kiteytyy siis niin kuin Kristuksen olemuksen ymmärtämiseen, jatkuvan ymmärtämiseen, mutta se meni epäilyn kautta. Että tulee ja katso. Jos epäilyt, tulee ja katso. Sitten siellä on pitkä tuherus Tuomaksen kohdalla sen ylösnousemuksen jälkeen. Siis se, että kun opetuslapset tapaavat Jeesuksen, Tuomas ei ole paikalla, kertovat Tuomakselle. Tuomas sanoo, että en usko. En usko ennen kuin sormilla pääsen koittamaan siis niitä reikiä, mitkä on kyljessä ja ristillä. Että tämä on myös tämä epäusko. Tulee ja katso. Usko. Ja että Dostojevskihan sanoi, että ei mun uskoni ole mikään hoosianna. Että se on ison epäilyn kautta kulkeva tie. Ja tätä epäilyä hän käyttää siis koko sen matkan. Se on hurja, että sen vaihtoehdon nimenomaan ne evankeliumit paljastaa siis Kristuksen ja Jeesuksen siis olemuksen kautta, koska siis Jumalassa on siis niin kuin se suuri probleema, joka panee dramaatikon niin kuin, että kyllähän on Jobinsa lukenut, hän puhuu Jobista, että miksi Job teki tämmöisen tempun paholaisen kanssa, että ei vaan Jumala siis että paholaisen kanssa sopimuksen, että pannaan jo kovan kuriin ja koetukseen. Ja Jobi nousi kapinaan. Ja te tiedätte tämän, että se paljasti Jumalan. Siis että Jumalassa on myöskin piirre, siis loukkaantuva piirre. Ei hypitä siis silmille.
Ja yhtäkkiä sitä kautta rupeaa ymmärtämään, että ei myöskään terapia auta, kun ystävät tulee auttamaan Jobia, vaan sitten ottaa siis niinku vastuun siitä. Mutta että se Jumala on siitä se probleema, koska se ja siihen tota perustuu siis se, että Jeesus lähetetään antamaan se vaihtoehto, mikä ihmisten pitäisi opetella. Näin mä oon ymmärtänyt sen Dostojevskin kohdalla, minkä takia se totuus, mikä on Jeesuksen totuus, on arvokkaampi kuin se toinen totuus mahdollisesti, jonka yhteiskunta tai muu normisto niin kuin sanoo. Ja meillä ei ollut silloin tätä, eikä tarvinnut ollakaan, mutta tämä tuli tässä mieleen, että kellariloukon ihmisen siis niin kuin matka kohti tätä idiotin pyhää kolminaisuutta, tätä viimeistä kohtausta, sisältää nämä evankeliumien tarkat luvut. Ja mä yritän vetää tämän loppuun. Nyt jätetään Ateneumin jälkeen tapahtui kuitenkin sillä tavalla, että niin kuin täällä mainittiin, noin 5 vuotta Ateneumin jälkeen tein Helsingin kaupunginteatterissa sovituksen, tai en minä tehnyt sovituksen teki Ritva Holmberg, mä ohjasin Riivaajat, ja tämä on tämmöinen jälkipuhallus tähän teemaan, että siinä oli samoja näyttelijöitä, 3 kappaletta, kun Ateneumissa oli. Ne oli nuoria poikia silloin. Voin mä nyt sanoa, Esko Salminen ja Vesa-Matti Loire, Rea Mauranen, Eila Rinne jo poistunut joukostamme, Jukka-Pekka Palo. Mutta Riivaajista se, kun Riivaajan ensilta oli saatu loppuun ja yö oli mennyt, aamulla soi puhelin kello 6 kotiin. Hyvää päivää, täällä on poliisi, se. Minun on ilmoitettava, että teidän näyttämöllä on ruumis. Onko se joku kuollut? On. No selvä. Mä läksin kuulusteluihin ja ottamasta asiasta selvää osaltani ja mua kuulusteltiin ja näin. Siinä kävi sillä tavalla niin, että mä kerron tämän sen takia, että se kuolema on niin hirveän lähellä. Eikä sitä pidä mystifioida. Tässä oli tapahtunut sillä tavalla niin, että ensi ilta juhlissa ääni suunnittelija oli mennyt 3 oven läpi ja pudonnut 3. kerroksesta näyttämään. Fiskat nurin kuolla. Tähän liittyy vielä se, että kun toi perustettiin aikoinaan toi teatteri tonne, mä oon ollut siellä pari otteeseen ja olin silloin ensimmäisten joukossa, kun sinne muutettiin tuolta vanhasta Vallilla työväentalosta ja kansanteatterin työväenteatterin ylioppilastalosta. Niin siellä oli yksi tämmöinen dramaturgia, että kun on paljon teatterissa ovia, ja kun on iso teatteri, niin erilaisia ovia, ja monta kerrosta ja näin edelleen, niitä pitää varmistaa. Vihreä on vaaraton ovi, keltainen vaara, punainen tosi vaara. Ja näin ollen siis, kun sieltä mennään, sanotaan ansaksi, näitä mihin valo heittäjiä pannaan ja muuta. Koska kaikki teatterissa olette tiedätte, että korkeutta on aika paljon ja siinä on niin kuin eri kerroksia. Nyt emme tiedä. Valosuunnittelija on mennyt yöllä, ei kappannut valoja. Pimeydessä kun kulkee, niin kaikki värit on samanlaisia. Tai sitten hänellä on ollut suurempi ajatus. Tämä oli tässä. En tiedä. Mutta se oli siis niinku Riivaajien se lopullinen. Mitä et saa ilmaisin? Surutyö tehtiin. Hänen vaimonsa
oli lavastaja, jonka mä tein sen jälkeen vielä paljon töitä. Asia on käsitelty. Mutta jotenkin se liittyy Dostojevskiin. Jotenkin se liittyy Riivaajiin. Jotenkin se liittyy tähän historiaan. Tämä oli siis Ateneumin kepissä on kaksi päätä jälkinäytös. Oli sillä etunäytöskin, eli prologi. Siihenkin liittyy ruumis. Silloin syksyllä 82, kun me etsittiin sitä Ateneumia, päästäksemme sinne kevättalvella. Mun ystäväni kuoli, jonka kanssa mä olin tehnyt aika paljon töitä, oli lavastaja. Hän kuoli syöpään ja hänet haudattiin. Ja hautajaisissa mä yllättäen tapasin ortodoksi munkin. Ehkä sen takia, että tämä lavastaja oli käynyt viime aikoina ennen kuolemaansa muutaman kerran Valamossa ystävystynyt. Ja ne hautajaiset oli sillä tavalla ekumeeniset, vaikka ne oli luterilaisella pohjalla, niin siinä oli myöskin mukana ortodoksien pappi. Ja sitten hautajaistilaisuudessa niin satuin lukemaan Karamazovin veljeksistä pätkiä. Ja sitten keskustelin tämä munkin kanssa. Ja kun keskustelut jäi kesken, niin hän sanoi, tervetuloa Valamoon jatkamaan jos. Ja mä tulin. Eli 1983 pääsiäisen vietin Valamossa. Ja se oli juuri siis 5 viikkoa ennen tätä meidän Ateneumin kepissä on kaksi päätä ensi iltaa. Siinä oli se pääsiäisluku. Se vaihe. Se sai mut siis Ja mulla on ollut sitten armo jatkaa näitä Valamon matkoja. Toiset ovat poistuneet. Mutta jotenkin mä koen tässä Dostojevskin ilman mitään mystisointia. Et joku siinä oli siinä, että mulla on sattunut olemaan se Karamazov siinä. Ja vielä kaiken lisäksi se, että tämä lavastaja mun kanssa pohti sitä, että tehdäänkö idiootti. Tai koska on keretty tehdä sitten muut teki siinä Ateneumia. Me ei keretty tehdä. Ja et sillä tavalla se Dostojevski oli läsnä. Ja ennen kaikkea kuolema. Ja nyt tulee sitten lopettua. Ihan semmoinen asia rupesi kiinnostamaan tässä. Tämä on tosi epätieteellinen. Tämä mun lopetus. Mä sanonkin, että ei tässä tällä ole niinku Tämä on ihan epäluotettavaa tarinointia, mitä mä tässä puhun noin tieteellisessä mielessä. Niin mulle tässä tuli, kun mä istuin ja ajattelin, että mitä mä lopetan. Niin se, että olen aivan varma siitä, että Dostojevski siis oli näyttelijä Jumalan armosta. Mutta että se vaatii sitten jo niin vaikean selityksen, että se ei synny tässä. Koska ei se osallistu noihin repertuoreihin, mitä täällä on. Mutta se, että se teki kokeita itsessään ja itsensä kautta. Ja sitä kautta mulle tulee nyt mieleen se, että vaikka on ihan banaalia se, että mitä ihmiset sanoo sitten niin kuin vähän ennen kuolemansa. Oliko se minä elän vai minä eläin? En tiedä. Onhan näitä. Pahin on ohi. Lauri Viita. Niin joka tapauksessa niin Anna Grigorjevana kirjoitti ylös nämä 4 repliikkiä, niin mä noin teatteri-ihmisenä ajattelin, että jos nämä olisi käsikirjoituksessa, niin ne kyllä on aika sillä tavalla kiinnostavia, että Dostojevskin siis siinä kuolin hetkellä niin vaimon Anna Grigorjevan mukaan hänen viimeiset sanansa olivat: minä vien teidät perikatoon sairaudellani.
No, perheessä oli kyllä velkoja niin paljon, että ei olisi ollut varaa sairastella. Se on yksi asia. Toinen asia, että mitä sillä sairaudella tarkoitetaan. Se sairaus on niin suurta siis ihmisen tiedostamista ja tajuttavuutta, että se voi viedä läheiset perintäkuntaan. En tiedä. Mutta sitten hän sanoo vaimolle, että pyyhi yli kaikki, mitä pitää tarpeettua. Vaarantumetti. Jos se pitää paikkaansa. Mutta tämä tuli mieleen tuossa, kun Martti sanoi, että olisi pyyhittävää paljon. Mutta ei se ole varmaan Anna Grigorievin tehtävä. Mutta että hän varmaan sanoi, että on, näin minä käsitän, että kun joutuu halkoja hakkaamaan, niin tämmöisen mottipinon kun tekee, niin kyllä siellä on siis niin kuin muutama känkkänäkin. Eli siis toisin sanoen niin kuin jonkun asteen on se myöskin luottamus naiselle, jos se totta on, että tee sinä mitä haluat. Mut sit tulee mielenkiintoinen repliikki. Mitähän minusta sanotaan? Tätä mä oon miettinyt just niin kuin siinä kellarilouvon ihmistä tulee, hei, mitä te täällä teette? Oletteko te mun puolella vai ei? Ymmärrättekö tätä? Kuka kirjoittaa kritiikin perkeleen? Milloin? Ja mihin lehtiin? Ja muuta. Tai vastaavaa. No. Mitähän minusta sanoo? Eli se on kyllä jotenkin kultamme repliikki, että niin me olemme toisistamme riippuvaisia. Muistetaan se, että vakavassa mielessä Dostojevski aina alleviivaa sitä, että rakkaus on tärkein. Tärkein on toinen ihminen. Niitä on niin paljon niitä, en muista ulkoa. Bertolt Brecht sanoi tämän kopeammin, mutta ihan oikein. Pieni yksikkö on kaksi. Eli se on, ei ole yhtä ihmistä ilman toista. Sittenhän sanoi kaksi kertaa, loppu, minä vajoan. Ja tämä on tietysti mielenkiintoista sen takia, että jos ei vajoa, ei voi ylös nousta. Siellähän lukee siellä Dostojevskin hautapaarissa, tämä Johanneksen evankeliumin teksti, jos vehnäjyä ei putoa maahan ja kuole, siitä ei kasva mitään. Jos se kuolee, se tuottaa runsaan sadon. Kiitos. Mä voisin olla kovasti eri mieltä, että ne on kyllä muuttanut
ihmisen tunteita ja ajatuksia. Tämä ei ole pelkkää lompikosta, vaan ihan mutta ne kokemuksen vähemmästä monet hetkellä ovat sanoa niin, että tämä ei ole kysymys, vaan tämä oli ainoastaan toteamus. Kiitos. Niin, onko? Tota voisi sen verran kommentoida, että kun tulee vanhaksi, niin sitä alkaa ehkä tulla vähän surulliseksi sitä kautta, että tämä elämä on nyt kohta eletty ja eikä tästä nyt paljon mitään. Onkohan ne ymmärtänyt yhtään mitään, eli tämä marttyrologia, että sille saa vapaasti nauraa, että se on paradoksaalinen juttu. Eli mä haluan tuota kaunista repliikkiä sen verran kommentoida, että tavallaan se on armo, että siitä ei jää mitään, tai siitä jää jotakin, ja se mikä jää on katsoja. Että enhän minä sitä tarvitsisi. Mä olen sen tehnyt, mutta että jos se jollain tavalla jäisi ja jäisi elämään katsojassa ja muodostaisi sitten omaa itsenäistä elämää, niin sillä tavallahan se on olemassa. Mutta noin teknisessä mielessä sitä ei voi oikein tehdä uudelleen, koska siitä me ollaan varmaan samaa mieltä, että sitä ei voi sitä teatteriesitystä. Mä en voi ruveta tekemään kepissä on kaksi päätä. Paitsi että uuden versioina on ihan eri esityksen tai viivaajien kohdalla ja näin edelleen. Ja nykyisin varsinkin kapinoi tämmöistä vastaan niin kuin mielellään sen takia, että on tullut siis tuotannollisesti elokuva on mennyt siihen, ennen kaikkea tietysti TV ja myöskin teatteri, että on tehty näitä kloonattuja produkteja. Eli tehdään yksi produktio ja sitten pannaan sitten siitä monistetta niin kuin liikkeelle. Ja voin vaan sanoa, että ihmiset, jotka joutuu niitä tekemään, voivat pahoin. Koska se ei ole se teatteri. Se ei ole se teatteri, joka syntyy siis hetkessä uutena. Että se on tavallaan niin kuin se teatterin suuri mahdollisuushan se, että siitä ei jää mitään. Että siitä jää vaan se, mikä jää katsojalle. Ja ehkä sitä kautta se kaipaus pitää niin kuin hengissä ja saa jonkun tekemään taas uuden vaihtoehdon. Ja sen takia, jos Dostojevskia lukee, niin itse huomaan sitä, että aika paljon luen sitä eri tavalla 32 vuoden jälkeen. Mutta siinä on myöskin se, että mä oon tehnyt aika pitkän matkan, noin sekä iällisesti että muutenkin. Ja uskaltaisin jopa sanoa, että se Dostojevski on vaikuttanut siis niin kuin omaan elämääni niin, että on pitänyt tarkistaa jotakin elämästä. Varokaa, mulla tulee pitkiä vastauksia. Joo, nimeni on Veikko Siltala. Tässä on voimakas taika menossa. Ja jokin aika sitten, kun tämä meidän aika taitava urheiluselostaja radiossa ja TV:ssä Mertaranta mainitsi, että kun hän meni ensimmäistä kertaa selostustehtävään valmistuttuaan Jyväskylän yliopistosta, niin esimies sanoi hänelle, näyttele. Ja tässä juuri Dostojevski näytteli, Kalle Holmberg, Jeesus näytteli, ja itse henkilökohtaisesti uskon, että näyttelemällä pääsee pitkälle. Mun on pakko siteerata yksi. Nyt itseäni suurimmalla suulla. Tämä on ystäväni Roivia Paavo Haavikon repliikki. Ihmistä on näyteltävä, ei häntä muuten ole. Ihmistä minä näyttelen olematonta.
kysyä, jos joku teatteri ottaisi yhteyttä ja sanoisi, että tulen ohjaamaan Dostojevskia jotain teosta, niin minkä teoksen valitsisit? Vai suostuisitko enää? Tuskin mä suostuisin, koska se riski on niin suuri, että mulla on jonkunlainen inhimillinen, miten mä sanoisin, ystävyyden rakkaus, älkää nyt helvetissä näin vanhalta mieheltä, että on nuoria ja parempia. Ja mä voisin niitä ehdottaa. Ei niitä niin hirveän paljon ole, mutta on muutamia jo. Tekisivät se paremmin kuin minä. Mutta yksi jäi tekemättä, vaikka se kepissä se teema on mukana. Yksi suunnaton romaani, joka on kaikki, joka on siis